Teurastaja tässä, terve. No, nyt ollaan kotisuomessa ja kotipihassa. Kilometrejä takana joku yli 7000, alle 7500 siihen väliin. Keskikulutus Volvossa oli 8,3 litraa ajotietokoneen mukaan. Dieseliä meni siis tuommoinen 600 litraa. Oltiin 13 yötä reissussa. Oltiin 14 eri maassa, 11 eri pääkaupunkia. Aika paljon tuli nähtyä uusia paikkoja ja uusia maisemia ja saatiin paljon uusia kokemuksia. Ja mukava olla silti kotona. Vaimo tuossa kyseli, että lähtisinkö samanlaiselle reissulle tai vastaavalle reissulle uudestaan hänen kanssaan. Ja minä ehdottelin sille, että seuraavan kerran voitaisiin tehdä tuommoinen road trip, ehkä vähän vielä enemmän kilometriä, niin Yhdysvalloissa, eli Amerikassa. Vai mä sanoin, että vuokrattaisiko meidän auto sieltä. Mä että no, kai me voitaisiin se ostaa sieltä ja alkupisteestä ja myyä sitten pois se vaikka loppupisteessä. Mutta joo, se oli vasta semmoinen idea, mutta kyllä me sen verran hulluja ollaan, että me saadaan sekin joku päivä tehdä. Mutta nyt tämä road trip on tehty ja 2023 road trip on paketissa niin kuin matkan osalta, mutta kontenttia on paljon tallessa, on videota, tietenkin kuviakin on aika paljon. Mutta niistä on tulossa lisää sitten sisältöä tuonne Teurastajan kanavalle. Muistaakseni kolmella radalla käytiin heittämässä, tietenkin niistä tulee omat videot. Sitten ajattelin koostaa semmoisen videon, että missä ajethan koko sen Euroopan läpi sinne Kroatiaan, Välimeren rannalle, Adrianmeren rannalle ja sitten takaisin tänne Ouluun. Ja se on semmoinen vähän nopeutetumpi video, koska muuten siinä olisi vähän liian pitkä video, mutta joo, materiaali mulle on siitä on kasattu, se on kuvattu koko reissu ja koko se ajomatka. Ja voisi siinä samalla tehdä semmoisen selostuksen siihen, että mitä siellä tapahtuu ja missä ollaan ja miksi ollaan ja niin poispäin. Mutta se on sitten sen ajan ongelma tai murhe, kun mä olen sitä tekemään ja editoimaan ja koostamaan, mutta semmoista mä tuossa vähän ajattelin, kun ajelin viimeisiä satoja kilometrejä, että semmoisen video voisi vaikka koostaa. Mutta tämä on myös viimeinen vlogi tältä reissulta ja nämä vlogivideotkin tulee varmastikin osaksi jotakin sisältöä ja kontenttia. Nämähän oli nyt tehty kanavan Teurastajan YouTube-kanavan jäsenille. Huomasin kyllä, että ne oli ilmeisesti lipsahtanut automaation avulla tuonne Teurastajan Facebook-kanavalle myös. Eli Teurastajan Facebook-kanavan seuraajat on voinut myös ymmärtääkseni katsoa näitä videoita. Jos se on auennut se video niille sieltä linkistä, en tiedä onko auennut. En itse sitä pysty testaamaan, mutta te tiedätte. Hei, mutta kiitoksia, kun katsoit ja seurasit tätä vlogisarjaa. Ja tätä oli mukava tehdä ja tästä jäi itsellekin sitten sinne aikajanalle hyvä niin kuin kertomus siitä, että missä on oltu ja mitä on tapahtunut ja niin poispäin, niin voi vähän palautella asioita muistiin sitten. Toinen hyvä juttu minun mielestä oli se, että annoin Googlelle luvan seurata ja vakoilla minua niin paljon kuin haluaa ja Googlehan on tehnyt sitä tuossa Google Mapsin avulla. Sääskiä en ole nähnyt pitkään aikaan, mutta nyt on taas sääski. Niin Google Mapsihan on se trackannut tarkkaan, että missä mä olen ollut ja mitä mä olen tehnyt ja niin poispäin. Niin sieltä saapii myös semmoista arvokasta tietoa ehkä siihen matkakertomukseen, että missä on tullut käytyä ja niin poispäin. Mutta hei, kiitos kun katsoit tämän videon ja se on moro.